No niin, pari kierrosta mennään. Joo. Noin, aikuinen on ratissa ja lapset on takapenkillä. No niin, isä, älä sitten ajaa kolaaria. Ei, isä. Okei, okay, hyvin menee vielä. Joo, kyllä mä oon kaksi kertaa auton vetäsyt katolleen, ettei se ole outoa, mutta tää on huntuu, kun se menee hitaasti! Voi perri! Ei saa huutaa, kun... Ei saa huutaa. Tuli iso määrä. Huhhuh. Onko se on sama huvipuisto sama, että mä oon hiljaa, mutta en mä osaa olla hiljaa. No niin, nyt jäätiin. No tästä tulee video, mä en tiedä koko ajan. Mä otan YouTubeen sit. Tää on ulkokuvaa. Tuli päin.